Sähköautomiehet. Ei puhuta pakoputkista. Rakkaat kuulijat, tervetuloa sähköautomiesten synttärijakson pariin. Nyt on meidän juhla. Me täytimme yhden vuoden. Nimittäin vuosi sitten tuli ulos ensimmäiset pari kappaletta sähköautomiesjaksoja. Ja tämähän lähti aikanaan liikkeelle Antin hullusta ideasta. Kukaan ei ole Suomessa tällaista tehnyt. Aletaanko tekemään? Mutta mikä oli se alkusysäys? Ihan alkusysäys oli se, että joku keksi, mä en nyt muista, oliko se sinä vai joku muu, mutta joku keksi, että olisi siistiä, sinäkö keksit, kiertää kaikki Tesla Superchargerit Suomessa. Joo, 19 keväällä päätin, että nyt lähden kaverin kanssa ja kiertään kaikki superit, katsotaan kauan se ei mene aikaa. Ja mähän satoin bongaamaan, että no nyt on pöljät lähtenyt kyllä liikenteeseen ja te striimasitte ystäväsi kanssa tätä teidän reissua. Joo. Ja mä sitä kattelin sitä striimiä aina aikaa jo ja kävin jotakin sinne kommentoimassakin ja katsoin, kun ukot laittoi trangialla ruokaa jossakin superilla ja tuumasin, että no kyllä tämä nyt ainakin täytyy paremmaksi käydä pistämässä, sit kun saa itse auto alle. Ja niinhän mä sitten kävinkin kiertämässä sen saman reissun itse ja sittenhän me törmättiin Tesla Clubin renkaan potkiessa tuolla Mäntsälässä ja satuttiin samaan pöytään burgeria mutustamaan. Joo, ja siinä kun oli nassutettu sitä burgeria, niin hetkinen, lähittäisit sen jälkeen Tauriaisen Hannun kanssa ajamaan sitä Hanko-Nuorgamia. Joo, muistaakseni burgeria mutusteltiin elokuussa ja sitten se oli syyslomalla, eli lokakuussa, kun me lähdettiin sinne Nuorgamiin ajamaan Hanskin kanssa Hangosta, Hanko Nuorgam, oli sekin reissu, 21 tuntia risat. Siihen pitäisi käydä vetää muuten uusi pohja-aika. Niin, se olisi aika paljon parempi kyllä. Niin olisi, mutta vielä yksi HPC, vielä yksi, siitä mä käyn. Joo, niin sittenhän sä soitit mulle ja me siinä jauhettiin Jaskaa melkein koko matka Sodankylästä Saariselälle. Kyllä. Tai siis mä ajoin, sä olit hengessä mukana. Yöllä soittelin, kun painoit siellä menemään ja kitkarenkailla hillittömän liukas tie oli. Joo. Joo, näin oli. Ja siitähän sitten, sä kun keksit tämän idean, niin keksit sitten kysyä multa, että lähdinkö mä tähän mukaan. Ja joo, mutta alettiin touhua. Siinä oli välivaihe vielä, että kun olitte tullut sieltä reissusta takaisin, niin me treffattiin Mäntsälässä, kuvattiin vähän videota, missä puhuttiin sun ja Hannun kanssa tästä teidän aivan vatipäistä reissusta. Ja sitten kun se oli kuvattu, niin siellä parkkipaikalla tuli puheeksi, että tämmöiselle podille voisi olla kysyntää, koska sellaista ei vielä ole. Se on totta, joo. Siitä se sitten se ajatus lähti. Ja marraskuun 21. päivä viime vuonna niin jysähti ensimmäinen vai ensimmäiset jaksot pihalle. Ensimmäiset kaksi jaksoa tuli silloin. Ensimmäinen oli tämmöinen esittelyjakso ja sitten tokassa puhuttiin Teslasta. Ja siitä niitä sitä alettiin pukkaamaan aika tiiviisen tahtiin siinä marras-joulukuussa useampikin jakso. Meillä oli alunperin idea tähän kerran viikossa, mihin tämän nykyään on aika pitkälle urautunutkin. Niin on. Mutta silloin tehtiin useampia lyhyessä ajassa. 1,5 kuukauden aikana meiltä tuli 13 jaksoa. Kyllä, ja siinä oli kyllä mukavia niin jaksoja. Mä nostelen muutaman täältä esiin. Recharge Infra-jakso on yksi meidän kuunnelluimpia. Saarillahan Sami silloin kertoi joo suunnitelmista. Ja on ollut kyllä mahtava nähdä, miten siellä on pantun niin hihat kääritty ja alettu kaivaa oikeasti kuoppaa maahan ja istuttaa laturia ympäri Suomea. Niitä on tullut varsinkin nyt ihan niin kuin lähiviikkoina aivan hillitön määrä. Täytyykin ottaa Samiin yhteyttä, että tehdä lähiaikoina uusi jakso, koska siellä on tapahtunut aivan valtavan paljon. Kyllä. Ja sitten muita jaksoja, mitä me tuossa loppuvuodesta viime vuonna oli, niin mulla on jäänyt mieleen itselleni toi
Joose Luukkasen kanssa, kun tehtiin sähköautot kirja vai Joose Luukkanen jakso. Joose oli silloin Espanjassa, istui siellä hotellin parvekkeella ja nauhoiteltiin. Se oli kyllä hauska kokemus. Joo, se oli kiva ja sai itselle matkakuumetta aikaiseksi. No sitten mä kesällä siellä Espanjassa kävinkin. Jakso numero 11 käytin Kempoverilla tutustumassa S-sarjaan, mikä oli aika uusi juttu siinä vaiheessa. Joo. Suomessa ei ollut vielä yhtään, tai just ensimmäistä oltiin sinne Kaukejärvelle laittamassa. Joo, se oli just tullut. Joo. Joo. Ja kun katsoo, missä kiidossa Kempover on nyt, niin on hienoa ollut seurata sitä. On. Se on aivan huikea tarina. Ja kun Kempover pääsee asettumaan tuonne uusiin tiloihin, niin eiköhän me mennä käymään sen uudestaan. Ehdottomasti ja mielenkiintoista kuulla, että mitä siellä on putkessa niin tästä eteenpäin myös. Jaksossa 13 oli Heleni Antti, puhuttiin taloyhtiön lataamisesta ja mä luulen, että se on ollut monelle semmoinen tärkeä infopaketti, että miten sitä asiaa saisi taloyhtiössä vietyä eteenpäin, että saa auton latauksen. On ollut ja olisi ehkä paikallaan pyytää Antti kyllä vieraaksi, koska tuo taloyhtiön lataaminen on ajankohtainen aihe. Kauaksi tulevaisuuteen. Mutta sitten, jos puhutaan näistä tämän vuoden jaksoista, niin jakso 16. Joo, kristallipallojakso. Siinähän me ennusteltiin, että mitä tulee käymään. Ja mä en ole itse asiassa kuunnellut tätä nyt sen jälkeen, mutta tämä me otetaan tässä vuodenvaihteessa työalle. Todellakin. Pikkusen taas joo, jouluglögiä ja kuunnellaanpas tämä kirjalla ylös, mitä me ennusteltiin ja miten me osuuttiin näissä ennustuksissamme, että mitkä on suosituimpia autoja ja näin poispäin. Ja sitä ennen vuoden alussa. Taas mä oon jotenkin innoissani aina näistä latausoperaattoreista, toimijoista tällä alalla, niin Virra Aleksi Patana oli meillä vieraana ja kertomassa Virran maailmanvalloituksesta ja ehkä siitäkin on semmoinen update paikalla. Ois. Kaikista näistä latausoperaattoreista on ilman muuta update paikallaan. Juuri näin. Sitten tuo jakso 17 käsiteltiin talvea ja tämä on semmoinen asia, mihin mä haluaisin kovasti vielä palata uudestaan talveen, ihan niin kuin käytännön kokemuksia, testiä. Joo, ja mua kiinnostaa sähköautossa talvikäytön kannalta erityisen tärkeä on se esilämmitys kännykällä ja kuinka hyvin se toimii eri autoilla. Joo. Niin tämä olisi kiva, jos tähän pääsisi syventymään. Kyllä monta asiaa, mitä olisi kiva tehdä. Jos tämä olisi duuni eikä vaan harrastus, mitä me kerran viikossa puuhastellaan. Monesti kun meille tulee palautettakin, niin ehkä joku kuulija saattaa unohtaa, että hei, me ollaan kaksi penaa, jotka käy töissä ja on vähän perhettä ja kaikkea sellaistakin. Tämä on silti vain harrastus. Kyllä. Mutta tämmöinen olisi hienoa tehdä. Mielenkiintoisia vieraita on ollut kyllä yksi. Mulle mielenkiintoinen oli Mykkäsen Kai, kokoomuspoliitikko, joka kävi silloin puhumassa. Itsekin sähköautoilija muuten, niin kävi vähän tuosta politiikasta puhumassa ja elämästä eduskunnassa. Ja sielläkin pikkuhiljaa alkaa sähköautoilijoita olemaan, ymmärtääkseni. Milloinkohan me saadaan se Harakka meille vieraaksi? Harakka olisi hyvä ja sitten toinen, minkä mä haluaisin, olisi Viitasaaren suuri mies Teuvo Hakkarainen. Teuvo, kun saisi sähköauton rattiin, niin se voisi varmasti olla kyllä huikeeta settiä. Jakso 25 kävi Tervosen Olli kertomassa K-latauksesta ja Ollihan on tämän jälkeen vaihtanut puljoa ja pyörittelee nykyään ABC-latausta. Niin tekee. Ja mulla on nyt vähän tavoitteena kyllä, että me saadaan Olli tänne puhumaan ABC-latauksesta. Joo, ja ehdottomasti K-latauksesta myös semmoinen pikku päivitys olisi paikallaan. Nimittäin K-lataus on innostunut tähän suurteholaturihommaan vihdoin ja viimein nyt sitten tänä vuonna ja on niitä hyvin kyllä laittanut tuonne City Markettien pihoihin, niin olisi mielenkiintoista kuulla, että mitä siellä on tulevaisuuden suunnitelmissa. Joo, ja jaksossa 27 tarkasteltiin, mitä tapahtuu, jos sähköautosta loppuu yhtäkkiä ja täysin yllättäen akku. Kyllä, se oli kyllä hienoa, että tieteen nimissä otit selvää tästä asiasta. Ei suinkaan, että sulla olisi loppunut se akku niinkö ihan vaan typeryyttäs, vaan ei missään nimessä. Suunnitellusti. Kyllä.
Suunnitellusti pääsit lavetin kyytiin, niin sanotusti. No niin, antaas nyt tuon asian olla. Ja sitten jakso 28 oli tämä dieselmies. Mä tykkäsin tästä jaksosta aivan hillittömän paljon. Ja se tapahtumaketju, mitä tästä lähti liikenteeseen, hymyilyttää mua joka kerta, kun asiasta puhutaan. Joo, jos et ole dieselmies-jaksoja kuunnellut, niin siinähän ystäväni Mika, joka tällainen dieselmies oli, niin hän sitten päätti rohkeana lähteä kanssani pienelle retkelle ja ajoimme Hämeenlinnasta Kemijärvelle yhtenä päivänä, talvipäivänä ja seuraavana päivänä takaisin. Ja tämän seurauksena Mika möi 2 polttomoottoriautoaan, osti tilalle 1 sähkärin ja 1 plugaarin, ja nyt se plugaarikin on vaihtumassa toiseen sähkäriin, eli diesel on siinä taloudessa menneisyyttä, ja näin se, kun yes. panna peppuja sähköauton penkkiin, niin mieli muuttuu monesti. Joo, ja sitten meillä oli tämän dieselmies-jakson jälkeen tämmöinen Volkswagen-trilogia. Jakso 29 käsiteltiin Folkkarin Power Dayta Akkujukan kanssa, ja siinä oli erittäin asiantunteva vieras, ja tuosta jaksosta tuli ihan hillitön määrä palautetta, ja suuri kiitos Jukalle, kun tulit messiin. Ja yksi meidän kuunnelluimmista jaksoista. Kyllä. Ja Jukan kanssa pitäisi päästä kyllä uudestaankin juttuun, nimittäin loistava juttukaveri, tarina riittää akkujen maailmasta. Joo. Ja tämähän ajoittu, tämä oli mielenkiintoinen kombinaatio, tämä ajoittu siihen, kun me päästiin ajamaan ID4:sta ekan kerran. Volkswagenille tosi tärkeä automalli ja Joo. Suomen suosituin sähköauto, siitä tuli. Ja Volkkari tavoitteli 3000 auton, siis sähköauton myyntiä tänä vuonna Suomessa. Mikäköhän on toteutuma tällä hetkellä? 2 tonniahan on mennyt jo rikki. Niin on. Mutta pääseekö ne ihan 3 tonniin, niin ehkä ei, mutta se oli aika kunnianhimoinen tavoite, ja joka tapauksessa siis 2000kin eihän kukaan ollut ikinä saanut 2000 autoa Suomen markkinoille vuodessa. Ei lähellekään. Ja hyvin, hyvin Toni, Niemisen Toni, joka oli siinä sitten vierana, Volkswagenin tuotepäällikkö, osasi vastata meidän kysymyksiin. Ja tämän innoittamana itsekin sitten loppupeleissä vaihdoin autoa ID3:een, mutta siinä sitten hieman tuli vähän väärää informaatiota. Siihen ei saanutkaan tuohon isoakkuiseen sitä vetokoukkua pyörätelinettä varten, joten auto lähti vaihtoon ja tulee nimenomaan ID4 GTX sitten tilalle, jota tuossa Tonin kanssakin käsiteltiin. Tonihan oli jakson tekemisen jälkeen meille hetken aikaa pikkusen tuuheena, koska hän tuotepäällikkönä halusi tulla kertomaan tietysti ID4:sta. Se on hänen työtään, sitä hänelle maksetaan palkkaa. Ja me taas, kun me leikitään tässä tämmöistä journalistia, me ei oikeita journalisteja olla eikä toimittajia, mutta me nyt tähän tämmöistä podia kuitenkin, niin mehän kyseltiin Tonilta kyllä kaikenlaista muutakin asiaa Volkkarista, vaikka Dieselgateista, mistä se ei ollut kovinkaan tyytyväinen, että siitä vielä halutaan keskustella, mutta mehän kysytään keltä vaan mitä vaan, jos vaan huvittaa. Nimenomaan, mutta arvostan sitä, että Toni kuitenkin vastasi näihin kysymyksiin. Niin vastasikin ja hienosti vastasi ja niin ollaan jälkikäteenkin oltu kyllä yhteyksiä, että ehkä se tuheus Tonillakin siinä niin laimeni sitten ja tekee muuten hyvää duunia. Toni on ollut viime aikoina pitkällä reissulla ID4:n ja peräkärryn kanssa. Näin näitä postauksia. Aivan mielettömän hieno. Kyllä. Voisin melkein väittää, että tässä maasta ei löydy sellaista maahantuojan tuotepäällikköä, jolla olisi omakohtaista kokemusta niistä oman merkin sähköautoista yhtä paljon kuin Tonilla, koska se kaveri on niillä ajanut ympäri Suomeen ristiin rastiin kärryn kanssa ja ilman. Just näin, että jos olet töissä jossakin autoalan hommissa, niin ota sähköauto alle ja lähde ajelemaan sillä pitempiä lenkkejä, puhu niin kuin 500 kilsaa plus, niin sitten alkaa härmistyä, että mistä tässä on kyse. Sitten me käytiin ajamassa käytettyjä autoja hintaluokassa alle 20 tonnia. Joo, ja tästä tuli muuten nyt palautetta meille, että me unohdettiin sieltä yksi auto, ja se oli Nissan ENV200.
mitä ei käsitelty. Ja ootko muuten koskaan ENV200 ajan? Olen. Minä en ole. Joo, mutta se meillä nyt sitten unohtui, että jos tarvii tilaa. Nyt kysymys, puhutko sä tästä jaksosta 32? Kyllä, jakso 32, niin okay. Alle 20 tonnilla saa nimittäin Nissan ENV:t. Ah, multa on toi palaute mennyt nyt tämän aikoinaan kokonaan ohitse. Eikö se tuli tänään se palaute? Ai jaa. Ei. Siis musta on hienoa, että lähdetään palautetta myöskin vanhemmista jaksosta. Se on ihan oikein. Saa lähettää. Arvostan kaikkea laittaa. Palautetta. Saa laittaa. Sitten oli hieno tilaisuus, jakso 33, kun päästiin breikkaamaan tämä uutinen ABC-latauksesta, vaikka hävittiin Helsingin Sanomille nyt muutama tunti, mutta noudatimme embargoa ja pääsimme siitä kertomaan. Siitä kiitos ABC-latauksen väelle. Joo, ja me liipastiin se sillä sekunnilla pihalle, kun asiasta oli sovittu. Ja huomio, tämä ei ole mikään kirjoitettu teksti, vaan tämä on podcasti. Se nauhoitus ja julkaisu tapahtui ennennäkemättömällä nopeudella tämän tuotannon historiassa. Kyllä. Tyypillistihän meillä kestää, tai siis sinulla Antti, koska sinä teet editoinnin, niin sehän on niin. 5 päivää se delay niin on. Nauhoituksesta julkaisuun. Kyllä, sunnuntaina nauhoitellaan ja perjantaina julkaistaan. Joo, mutta muutamia jaksoja ollaan pukattu sitten nopeammalla syklillä, mitkä on ollut pakko. Tämä ABC-lataus oli yksi, ja se Volkswagenin Power Day oli yksi. Joo, ne tuli molemmat tosi nopeasti. Joo. Jakso 36 elettiin viikko ilman kotilatausta, ja tämä oli kyllä ihan hanurista tämä viikko. Ja toi meni vielä sillä lailla, että mulla ei ollut oikein mitään pitkää reissua, niin mulla ei ole mitään ongelmaa siinä. Ja kävinköhän sinne vielä niin, että mä vielä kävin Kempoverilla pyörähtämässä ja latailin siellä. Huijari. Mähän elelin sitten, kun mä kävin kesälomareissulla, niin siellä Epsaniassa, niin mähän elelin myös toisen viikon ilman kotilatausta. Ja mä ajoin sen viikon aikana ainakin 2000 kilometriä autolla siellä Espanjassa. Niin just, joo. Niin sai siinä superilla kyllä istua, että on kyllä... Elämi ilman kotilatausta, varsinkin jos ajaa paljon, niin ei ole mun mielestä edelleenkään mistään kotoisin. En suosittele. Minullakin on sitä kokemusta useamman kuukauden ajalta. Mutta jotkut elää ihan tyytyväisenä sähköauton kanssa ilman kotilatausta. Joillekin se homma käyttää. Jos kilsoja tulee vähän, sä saat kauppareissulla sen, mitä tarvitset, niin sehän menee. Se on ihan fine. Kyllä. Mutta mulle henkkoht, niin se on keskeinen osa sitä mukavuutta ja sitä kokemusta. Tapauskohtaista. Se on juuri näin. Okkona latauksen tarpeessa. EV-asemalta laadukkaat, Euroopassa valmistetut sähköautojen latausasemat. Valikoimissa myös latausjohdot ja muut sähköautoilun tarvikkeet. Siis aja puhtaasti, lataa helposti ja käypä kattoon tarkemmin meidän nettisivuilta evasema.fi. Kipaaseppa sivulle kivijärvetvakuuttaa.fi ja jätä meille yhteydenottopyyntö. Myös oitellaan sulle ja katsottaa yhdessä vakuutukset kohilleen. Auton lisäksi myös kaikelle sille muulle, mikä on elämänsä oikeasti tärkeää. Olipa se sitten koti, taikka puoliso, taikka lapsukainen tai vaikka kuuntelija itse. Autojen pesut, puhdistukset ja suojaukset hoitaa Pepe Karker Kuopiossa. petri@bebe.fi. Hei, miksi tunget kolikoita automaattiin? Etkö ole kuullut e-parking-sovelluksesta? Ai mikä? Sillä voit hoitaa lataukset ja lämmitykset niin kotona kuin kauppareissuilla ja maksaa myös pysäköinnistä. Jää! E-parking. Tää appi sopii myös bensalenkkareille. Sitten semmoinen, mikä on jäänyt itseäni vähän kaivelemaan. Meillä oli se jakso 39, turvallisuus. Jossa oli myöskin Volvon XC40 mukana, niin siinähän Ari Parkkunen oli meillä vieraana ja oli puhetta, että meidän pitää mennä tähän Arin ajokoulutukseen. Se on jäänyt nyt tekemättä. Se on jäänyt tekemättä ja siellä pitäisi kyllä käydä, niin voi sanoa, että tuossa kun kävin sitä takavetoista Kia EV6 ajamassa ja kokeilin sitä driftausominaisuutta ja se lähti lapasesta, siinä ei ehkä... Ajoturvallisuus on ollut ihan timanttisin, koska menetin auton hallinnan, mutta onneksi asfalttikenttä oli valtavan iso, eikä siinä ole mitään vaaraa törmätä mihinkään. Niin
niin ei ollut sellaista vaaraa, mutta sieltä voisi tulla hyvää palautetta kyllä. Aivan varmasti. Nelikakkosessa me käytiin retkellä Mäntyharjulla Kimmo Antero Karhun luona kyselemässä aurinkopaneeleista, ja mulla edelleenkin jäi siitä semmoinen polte, että olisipa kiva saada paneelia katolle ja tehdä itse sähköt tuohon autoon. Suosittelen. Sulla kun on omakotitalo, niin se olisi verrattain helppo toteuttaa. Mulla vaan sijainti ei ole kauhean hyvä, ja katon lape on ihan väärään suuntaan. Mihinkä suuntaan sulla on? Se on karmein mahdollinen, eli ei ihan pohjois-eteläsuuntainen, vaan pikkusen niin kuin koillisesta lounaaseen. Okei. Niin ei oikein ole hyvä se homma, mutta ei sitä tiedä, jos joskus tulevaisuudessa. Sinne vaan, hyvä siitä tulee. Kyllä. Sitten tuossa jaksossa 44 me käsiteltiin minun uutta autoa, eli ID3. Näin me tehtiin, ja se oli silloin semmoinen pienimuotoinen yllätys kyllä, että hyppäsit Model S:stä ID3:een. Ei ainoastaan se, että sä hyppäsit niinkö Teslasta Volkkariin, vaan myös se, että sä hyppäsit S-Teslasta ID3:een, eli autoluokkakin muuttui aivan täysin. Mitä se jälkikäteen reflektoi tätä auton vaihtoa? Mä olisin täysin tyytyväinen, jos sen koukun olisi saanut tuohon, koska mun ei ole tarvinnut roudata niitä isoja laatikoita niin paljon perässä, mitä olisi voinut ehkä kuvitella. Ja jos tarvii, niin penki kun kaataa, niin kaikki on mahtunut ihan hyvin kyytiin. Mutta kyllä mä nyt olen tyytyväinen, kun tulee isompi auto. Kyllä se on paljon miellyttävämpi roudailla sitä tavaraa. Sitten konttiin mahtuu yllättävänkin isoja kamppeita siinä ID4:ssä. Hei, mä unohdin muuten kysyä, onko siinä sitä säätyvää alustaa siinä autossa, mikä tulee sulle? Ei ole. Ai, se olisi ollut kyllä, se olisi ollut naminami. En ajele mutka teille. Mutta nyt tästä hyppään. Saarantainen ajaa vaan suoria teitä. Jos pitää kääntyä, minä en aja. Niinhän minä juuri sanoin. Kyllä. Mutta kesäjorinat. Tämä oli musta hauska jakso. Meillä on ollut useampikin tämmöistä yleistä jorinaa jakso. Meillä oli jouluklökit ja lauantaikaljat, kesäjorinat. Ja jouluklökithän on kohta taas ovella. Kyllä, ja silloin on ehkä sellainen aika, ja voitaisiin sitten katsella vähän niin kuin taaksepäin muutenkin tätä oikeasti hienoa sähköautovuotta. Joo. Mieti, kuinka paljon autoja on tullut, latausverkostot on parantunut, kaikenlaista hyvää on tapahtunut tässä skeneessä. En malta odottaa, että pääsee näkemään koko vuoden luvut silloin tammikuussa. Ja en malta odottaa etenkään sitä, että päästään vertailemaan meidän kristallipallojakson ennustuksia toteutuneisiin. Kyllä, se on mielenkiintoista. Mä luulen, että sä niissä myyntiluvuissa sä olit optimistisempi kuin minä, ja luulen, että sinä osut kohdilleen enemmän kuin minä. Tämä jää nähtäväksi. Kyllä. 48 jaksossa oli Saulialan Tuomas juttuvieraana, ja Tuomas oli yksi niistä jampoista, jotka tässä on vieraana ollut, jotka on todella syvällä siinä omassa aiheessaan. Tuomassa tekee tätä autonomia omaa työkseen. Kyllä tekee. Ja mä toivoisin, että me saataisiin Tuomas lähiaikoina vielä uudestaankin vieraaksi johonkin jaksoon, koska Tuomaksen kanssa oli tosinasta. Se oli niin kuin kliffaa tehdä. Kyllä. Mehän tehtiin kaksi jaksoa, koska tämän jälkeen meiltä tuli jakso 49 Superchargeria kaikille, jossa käsiteltiin aihetta, joka myöskin tässä lähiaikoina selviää, että onko ne auki tänä vuonna Suomessa vai ei. On tämä ainakin nyt mennyt eteenpäin, koska nyt on ne 10 paikkaa siellä Hollannissa, missä tämä on avattu kaikille autoille. Ja joo, pilottikäynnissä. Kyllä, niin saa nähdä. Ja olisi hauska tietää sen lopullinen raportti tästä pilotista, että mitä siinä lukee. Tesla ei tietenkään ikinä sitä julkaise, mutta se olisi mielenkiintoista lukea, että mitä siinä sisäisessä raportissa lukee, että oliko tässä omassa mitään järkeä vai ei.
haluaisin nähdä highlightit niistä asiakaspalautteista, joita ovat saaneet. Se on muuten totta. Se on mielenkiintoista, että on nämä yrityksiä soittaa ja saa sieltä joku ihminen kiinni. Kyllä. Vuoden mittaan on tietysti ollut monta koeajojaksoa. Mikä Antti on sulle jäänyt erityisenä mieleen, jos tässä vaiheessa sanoo? EQS. Sama. Aivan ylivoimaisesti mieleenpainuvin auto on se EQS. Joo, ihan sama mieltä. Aivan millä tahansa mittarilla mitattuna. Huikea peli, ei voi muuta sanoa. Mutta meillä on ollut vähän erilaisiakin jaksoja sitten. Esimerkiksi jaksossa 52 Fiksari, niin käytiin vähän tutustumassa Kuopiossa Pepe Carkeeriin, että miten autoa hoidetaan ja sun valkoiset penkit muuttuivat uudestaan valkoisiksi, koska ne oli aika harmaat. Nyt ne on taas siniset, koska mä oon farkuilla istunut niissä. Mutta... Joku siniset tässä ne oli aika harmaat, sori. Joo, pitää taas vähän baby wipesilla niitä pyyhkiä tuossa joku päivä, kunhan joutaa. Mutta tämähän ei ollut sillai ihan täysin sähköauto-spesifi juttu. Ei. Ja autoilu on vähän eri näkökulmasta, mutta toivottavasti tässä oli vinkkejä jollekin auton hoitoon. Aivan varmasti. Etenkin, jos on valkoiset penkit. Sitten yksi jakso, mitä oli toivottu tosi paljon, tai tässä jaksossa oli kaksi autoa, jotka kiinnostivat ihmisiä, ehkä jopa sairaaloisen paljon. Nimittäin tämä Q4 vs Model Y. Kyllä. Sitä on kuunneltu lienee eniten kaikista jaksoista. Väittäisin, ainakin se viikko, milloin tämä tuli, niin on meillä piikkiviikko. On, se on meidän eniten kuunnellun jakso myöskin. Joo, eli Audi Q4 ja Tesla Model Y kiinnosti, ja siinä on kyllä kaksi soivaa autoa, ja tähän autoluokkaan keskikokoiset citymaasturit, niin tähän on tullut kyllä paljon ehdokkaita tarjolle tällä vuodelle. Sitten meillä tuli tämmöinen trilogia, Vallankumous, kolmiosainen setti, jossa oli auton valmistajat yhdessä jaksossa. Toinen jakso käsitteli disruptiota ylipäätään ja kolmonen näitä startuppeja. Ja nämä oli mun mielestä kaikki hemmetin mielenkiintoisia aiheita. Ja tässä osassa kaksi disruptio meillä oli Keski-Heikkilän Mika vieraana. Ja siinä on kaveri, joka on erittäin syvällä näissä S-käyrissä ja tilastojen tutkimisessa. On, ja myöskin meidän kuulijat antaa kyllä palautetta, että tällaiset tulevaisuuteen luotaavat ja niin kuin koko liikenteen sähköistymiseen liittyvät asiat, niin kyllä kiinnostaa kuulijoita, että miten tämä isossa kuvassa etenee, ei pelkästään se, että onko rellussa pienempi rengasmeteli kuin pösössä, vaan myös tätä isoa kuvaa. Joo. Jakso 61, renkaat. Taas tullaan tämmöiseen jaksoon, missä meillä on vieras, joka on todella syvällä siinä aiheessa. Ja tässä jaksossa Liukkulan Mikko Nokian renkailta. Siinä on kaveri, joka tietää nastarenkaista varmaan enemmän kuin kukaan muu tässä maassa. Eli peräti koko maailmassa lienee niin kuin aivan kärkiukkoja. Että oli huikea saada haastateltavaksi just tällainen kaveri, joka on todella syvällä siinä omassa aiheessaan, ja näinkin tavallaan arkisesta ja tavanomaista asiasta kuin renkaat, niin saa yllättävän mielenkiintoista juttua aikaiseksi. Etenkin kun kaveri osaa kertoa sen, että miten se rengas valmistetaan. Kyllä. Ne eri vaiheet. Ja mä ainakin olin kirjaimellisesti monttu auki kuuntelin, koska meni suurin osa yli hilseen. Joo, näin on. Taisin johonkin väliin kyllä ynähtää, että joo. Ja sitten muita semmoisia jaksoja, joissa meillä on ollut vieras tässä loppupäässä, oli oikeastaan Ampere, kun käytiin vähän turisemmassa tuolla Tampereella autotalo Amperen Pekan kanssa käytettyjen autojen kaupasta. Joo, ja niistä käytetyistä autoista pyritään vielä puhumaan. En tiedä, ehtiikö tämän vuoden puolelle vai meneekö ensi vuoden puolelle, mutta vähintäänkin sellainen jakso niin käytettyjen autojen tuonnista
niin kuin, että miten se luonnistuu, minkälainen byrokratia on, jos nyt sieltä mobiile.destä tai Autoscout24 löydät itsellesi jonkun helmen ja haluat sen tuoda Suomeen, niin mitä pitää ottaa huomioon? Tästä tulee sisältöä varmasti. Ja meillähän oli sitten tämä toinen retki Tampereelle, kun me käytiin koeajamassa näitä käytettyjä autoja 20 ja 30 tonnin hintaluokassa. Ja siitä retkestä poiki itse asiassa kaksi jaksoa. Ja mä julkaisin tämän Renault Twizy-jakson aiemmin selkeästi etupeltoon verrattuna siihen, mikä tarkoitus oli, koska se oli tosi lyhyt. Tämä oli semmoinen bonusjakso, ei ollut edes 5 minuuttia, reilu 4 minuuttia pitkä. Mutta sitten me kuvattiin kännykällä se lyhyt video. Ja mulla ei ole ikinä ollut yhtä hauskaa koeajolla, tai minkä jakson nauhoituksessa, kuin nämä kaksi jaksoa. Mutta mä en myöskään ole pelännyt yhtä paljon. Siis tuo Twizyn koeajo, niin vieläkin naurattaa, ja vieläkin naurattaa se huuto sieltä takapenkiltä, että älä aine sinne moottoritielle, mutta sinnehän se oli mentävä. Pitäähän se kokeilla, että miten se kulkee, ja muuten onneksi sillä vehkellä saa laillisesti ajaa siellä. Näin mä ymmärsin. Niin mäkin ymmärsin, joo. Eli emme rikkoneet lakia, ainakaan tietoisesti kovin paljon, mihin pyrimme tässä. Kyllä. Mutta mitä sitten, mikä on sun mielestä ylivoimaisesti, nyt en puhu siis hauskimmasta ja kauhun sekaisimmasta koeajosta, vaan autona, mikä on ollut hauskin auto, mitä ollaan ajettu ikinä tämän hauskin podcastin auto historiassa? Nyt pistit kyllä pahan. Mikä on autona hauskin? Siis jos et visuaalit lasketa, kun se ei ole auto, vaan se on kevyt nelipyörä. Niin kyllä Honda E:stä irtos aika paljon iloa. Samaa mieltä. Ja se on se jakso, mihin minä nyt tässä tietysti viittasin, mitä käytiin siellä Tampereella tallentamassa, nauhoittamassa, niin toi Honda E, se vei mun sydämen. Sama. Vaikka se ei sovi mun käyttöprofiiliin tippaakaan, niin se on auto, joka herätti aidon omistamisen halun. Joo. Kyllä. Et jos olisi iso piha tai iso autotalli ja paksu lompsa, niin kyllä pihasta yksi Honda E löytyisi. Joo, mä pistän sen Honda E, pistän sen heti tilaukseen ja sitten mä tilaisin Kaliforniasta Toyota Mirain. Selvä. Aasia kunnossa. Mä en tiedä, tarvitsi mennä Kaliforniaan asti, eikö niitä saa Toyotalta, jos pyytää nätisti ihan Suomessa. Saa, mutta kun niitä saa puoli ilmaiseksi Kaliforniasta, kukaan ei halua niitä siellä. Aivan totta. Niitä käytettyjä. Kyllä. Kyllä. Joo, mutta siis meillä on ollut huikea vuosi, ja ennen kuin tämä tulee ulos, niin meillä tulee vielä 1 tai 2 jaksoa pihalle. Eli tämä on jakso 67-68, jotain sellaista. On. Aika monta tykitetty vuodessa, 52 viikkoa, ja puhe oli niin kuin 1 per viikko, ja me ollaan siitä yli, ja mehän pidettiin kesälomaakin tuossa välissä muutama viikko. Joo, siinä on semmoinen valtteerallaan kuukausi kesälomaa. Ja täytyy sanoa, että nyt kun tämä marraskuu on itselle ollut tällainen, että tässä on painettu vähän niin kuin kielivyön alla noita työhommia, niin hatun nosto ja kiitos Antti sinulle, että olet sitten tässä kehitellyt näitä sähköautomiesjuttuja, kun meikä ei ole voinut. No, sehän tässä on hauskinta onkin, että kun mä en ole vielä yhtä jaksoa, kun tätä nauhoitetaan, julkaisut, missä sä et ole mukana, mutta niitä on työn alla 3. No niin, odotetaan innolla. Niin minäkin. Mutta ollut aivan mielettömän hauska vuosi. Kiitos kaikille kuuntelijoille, etenkin meidän Patreoneille. Juuri näin, ja siis tämä yhteisöllisyys tässä ympärillä. Meidän patronit, jotka on meitä tukenut tässä vuoden mittaan, on tullut uusia lisää, osa on sieltä poistunut. Meidän Discordissa on väkeä, tervetuloa sinne. Sieltä vaikka Facebookista, sähköautomiehistä ja Faseesta löytyy linkki. Sitä kun klikkaa, niin pääsee Discordiin chattailemaan. Ja on ollut kyllä tosi mukavaa tämä sähköautoiluyhteisö. On. Ja ihmiset tulee tosi rohkeasti juttelemaan. Me ollaan saatu paljon palautetta, niin hyvässä kuin pahassa, mutta pääasiassa hyvässä.
Ja toi Discord on ollut se itselleen semmoinen yllätys, kuinka paljon sinne on sitä sakkia tullut. Ja vasta, olikohan tänään vai eilen, kun joku kirjoitti sinne, että onko tämä nyt sähköautot nyt 2.0? ei ole ollut, koska siellä Discordissa ei ole niitä topeja, mitä on sähköautot nytissä. Siellä on vaan niitä, jotka on oikeasti kiinnostuneita. Niin siinä mielessä mä sanon, että se ei ole, koska sähköautot nytissä valitettavasti on sitä jengiä. Yhteisöllisyydestä vielä tuli mieleen, mä kävin tuossa kesällä, olin Kempeleissä tai Oulussa jommalla kummalla Reachartsin tolpalla lataamassa, taisi olla juurikin Kempele, niin siihen tärähti Nissan ENV 200 ja sieltä kuikisteli sitten sälli, joka sitten rohkaistui ja otti muutama harppava askeleen ja tuli kyselemään, että ootko sinä se sähköautomies, ja totesi, että on, ja sitten tämä Tuomas kohta raahasi sieltä ENV 200 perheensäkin mukaan, ja sinne sitä sitten otettiin selfieitä ja jutusteltiin sähköautoista ja fiilisteltiin Tuomaksen ja hänen perheensä kanssa, ja oli kyllä oikein mukavaa. Joo, siis toi on semmoinen keissi, mikä on mulle jäänyt, kun sä oot kertonut mieleen. Se aina hymyilyttää, siitä tulee niin hyvä mieli. Ja mehän oltiin siellä, me oltiin Pirkkalassa Mäkkärin laturilla. Joo. Kun siinä oli kundit koeajolla. Silloin, kun me oltiin ID4 koeajamassa. Kyllä. Ja ne kanssa tunnisti meidät, siinä tarinoili heidän kanssaan, niin se on ollut kanssa nasta juttu. Ja on... Mullakin on jossain laturilla kyllä käynyt niin, että on tunnistanut ja tullut turisemaan. Ja sitten semmoinen asia, mikä muuta on ollut hienoa tänä vuonna. Sä et ole päässyt vielä mukaan, sulla on hieman matkaa, mutta Lahnajärvellä Patteri Cruising. Joo, varmasti hienoja tapahtumia. Aivan törkeän hauska. On ollut kaikessa muissa paitsi ensimmäisessä. Terveisiä vaan Petterille, hienoa duunia, kun oot sitä ollut Patteri Cruisingia järjestämässä. Ja se... Piti olla vaan kesäkauden, mutta se jatkuukin talven yli. Ja joulukuussa, hitsi vieläkö, nyt täytyy jostakin kaivaa luntti, oliko se 9. päivä joulukuuta, kun se seuraavan kerran on. Katson kalenterista. Taisi olla sillä viikolla. Sillä Joo, viikolla. 9. päivä joulukuuta Lahnajärvellä, kello 18, Patteri Cruising. Tervetuloa, siellä on mukana Kiia. Ja EV6, jos haluaa päästä koeajolle, sinne vaan kokeilemaan. Minä aion sinne raahautua paikalle, jos vain mahdollista. Mikä se Jannen tilanne on? En tiedä vielä, miten se onnistuu, mutta koska en ole vielä kertaakaan tänä vuonna käynyt, niin kyllähän nyt olisi paikka laukoa. Että pitää koittaa saada se mahdolliseksi. Se olisi aivan huippua. Ja pitääköhän vielä? Mä oon ollut niin täpinöissäni tämän jakson nauhoituksesta, että nyt mä en enää edes muista, mitä oli asioita, mitä mä halusin puhua. Ei se mitään, se on hyvä olla joskus täpinöissään, mutta hei, vuoden aikana myös meidän henkilökohtaisella osalla, niin sulla autot tuntuu vaihtuvan kuin sukat, ja mä yritän autoa vaihtaa, mutta siitä ei tahdo tulla mitään. Me tasapainotetaan toisiamme tässä asiassa. Kyllä. Ennen kuin lopetetaan, niin voitaisiin vielä vähän kertoa speksejä meidän podcastista. Joo. Nyt kun tätä ollaan tässä vuoden verran tehty, tänään kun nauhoitellaan, on 14. päivä marraskuuta. Ja meillä on yhteensä podcastia kuunneltu 158 000 kertaa. Se on ihan ok määrä tämmöiselle uudelle podcastille ekan vuoden aikana, ja Q4 vs Model Y on meidän kuunnellun jakso, ja kuuntelijat ovat jakautuneet maantieteellisesti siten, että 92% kuuntelijoista on suomalaisia, ruotsalaisia 4, ja sitten loput jakautuu aika lailla muihin Euroopan maihin. Niin, tai siis Suomessa asuviin. Suomalaisia kielestä johtuen, niin oletan nimenomaan valtaosaan. Saimme muuten palautetta Norjasta. Niin saatiinkin. Niklas laittoi palautetta, että voisitteko ottaa selvää, miten ammattikouluissa nykyään koulutellaan nuoria autoasentajia.
ja otetaanko siellä jo sähköautot huomioon. Mielenkiintoinen aihe. On, ja tähän liittyen voisi tämmöistä koulutusjaksoa kyllä tehdä, niin Lahdessahan tulee myöskin sähköautoihin liittyvä professuuri koulutus käsittääkseni. Joo. Alkaa ensi vuonna. Kyllä. Mikä on hieno homma, koska Kempower tarvitsee ammatti-ihmisiä, niin toivottavasti se antaa Kempowerkin hieman helpotusta. Ja sitten vielä näistä spekseistä. Heitäpä Janne arvaus, että kuinka monta prosenttia nämä listening platforms, mikä tämä nyt on, eli kuuntelualustat. Niin, niin mikä on suurin, millä prosenttiosuudella? Spotify on varmasti suurin. Aivan ylivoimaisesti. Heitä prosenttiarvaus, montako prosenttia kuuntelijasta kuuntelee Spotifysta? No arvaus on vähän huono, kun mulla tämä Anchor tässä auki. Ai sulla on hittosoika. Se on 75%. Hyvin arvattu. Kyllä. Apple Podcast 11%, Google Podcast 2 ja muut 11. Ja sitten varsinainen pommi on tämä sukupuolijakauma. Voitko arvata, että meidän kuuntelijoista 93% on miehiä? Se on surullinen tilasto. Ja naisia on vain 5. Kyllä. 2% eivät halua kertoa, kumpaa he edustavat. Mua ei haittaisi, vaikka tämä olisi toisinpäin. Ei, se olisi paljon mukavampi. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että me halutaan nykyistä kuuntelijoista eroa. Me halutaan lisää kuuntelijoita. Ei. Alustoista muuten, tai siis laitteista, millä kuunnellaan. 36% kuuntelee sähköautomiehiä Androidilla, 26% iPhoneilla, 7% jollakin älykaiuttimella ja muut 32%. Mä luulen, että tässä muut osiossa on aika paljon sellaisia, jotka kuuntelee Teslan sisäänrakennetulla järjestelmällä autossa ajaessa. Joo, joko Spotifysta tai sitten TuneInistä. Kyllä. Ja ikäjakauma 0-17-vuotiaat 0%. Eli alaikäisiä ei tämä autoilu ihan hirveästi ilmeisesti kiinnosta. Ja sitten 18-22-vuotiaita kuuntelijoita on 3%, 23-27-vuotiaat on 6%. Sitten kun hypätään tuonne 28-34-vuotta, niin se on jo 19%. Ja sitten tämä meidän ikäryhmä 35-44-vuotiaat on suurin 37%. Ja 45-59-vuotiaat on 32%. Ja hienosti 60-plus-vuotiaat, niin 3%. Kyllä. Eli sielläkin kiinnostaa. Näin kiinnostaa, mutta olemme kaikkien tilastojen perusteella noin keski-ikäisten miesten body. Niin olemme. Eli sellaista kuitenkin ollaan. No sittenhän ollaan niin kuin ihan maalissa. Joo, mutta kaikki kuuntelijat on meille tärkeitä. Ikään, sukupuoleen ja lokaatioon katsomatta. Juuri näin. Et hienoa, että täällä on joitakin ihmisiä, jotka kuuntelee meitä niin eksoottisissa paikoissa kuin Mali, Arabiemiraatit, Seychellit, vain muutamia mainitakseni. Joku meitä on Seychelleiltäkin kuunnellut. Ja se on hienoa. Näin on. Huikea vuosi meillä takana. Kiitos kaikille kuuntelijoille. Ja haluan tämän synttärijakson kunniaksi antaa erityiskiitokset meidän patroneille. Eikö Janne, sähän voisitkin lukea nämä tänään. Sulla on se lista siellä niin näppärästi. Sä oot huono ihminen. Niin mä tiedän. Valtavan suuret kiitokset meidän pääsponsoreille. kiviarvetvakuuttaa.fi. EV-asema Jussi Jaurila. Lisäksi suuret kiitokset meidän sponsoreille Matti Jouhkimo ja Heikki Silvennoinen sekä muut patronit Harri Ruuttila, Oskar Kaarsson, Ari Laakso, Harri Jokinen, John-Erik Sivula, Jukka Alander, Jussi Hietala, Miika Haapala, Mika Reinikka, Nikolas Lehto, Olli Vähätalo, Sauli ja Samuel Jusliin, Tatu Laine, Timo Ruokolainen ja Vikki Niskonen. Kiitos. Kiitos kaikille ja ensi jaksoon. Hei hei. Moro. Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista.